Erä 7 on sitten pojaa 14 sarjan kuuma erä. Rata 1 Veikko Kyyhyntinen, Mimmi Jyväskylä. Rata 2 Aleksi Rajaniemi, Oulu Luiti. Rata 3 Kiri Helsinki, Vaasa Uimaseura. Rata 4 Julius Kuutunen, Oulu Luiti. Rata 5 Juho Keränen, Oulu Lahe. Rata 6 Aleksi Ronsi, Kevin Uimaseura. Rata 7 Aapo Kyyhyntinen, Mimmi Jyväskylä. Rata 8 Niklas Raessalmi, Oulu Luiti. Ja tämän 14-vuotiaiden sarjan nopein aika tähän mennessä on Matias Rajavaaran 1.28.34.